Remo täällä ja tämä on yhdistelmä maajoukkue Team Build, jossa mä menen sille jengille sitten kattelee, että miten yhdistyneitä he kenties ovat ykkös Divarin gameplayssä. Otsikossa luki Tsekkoslovakian maajoukkue ja mitäköhän maita se yhdistelmä maajoukkueen muodossa oikein mahtaakaan tarkoittaa aivan. Voidaan näyttää se joukkue saman tien, kuten myös pelipaidat, mitä mä oon tonne kaavaillut. Ja sitten se joukkue. Täällä on Marian Gaborik, David Krejci, Jakub Voracek, Marian Hossa, Martin Hanzal suoraan tuolta Bounty-jengistä. Untradable Jiji Hudler taas. Andre Pala, Tomas Plekanec, Jaromir Jagr, Radim Vyrbata, Tomas Hertl, Tomas Tatar, Zdeno Šara, Marek Zitlicki, Andrei Seger, Roman Polak, Radko Gudas, Jakub Kindl, Jaroslav Halak on aloittava maalivahti. Ja kakkosena Andrei Pavelec. Jotenka aloitetaan pienellä historiakertauksella. Tsekkoslovakia oli eurooppalainen valtio, joka oli olemassa ensimmäisen maailmansodan päättymisestä siihen kommunismin hajoamiseen, siihen 90-luvun taitteeseen, samoihin aikoihin kuin Neuvostoliittokin hajosi. Tsekkoslovakian vaiheet valtiona niin voidaan jakaa aika yksinkertaisestikin aikajanalla ennen toista maailmansotaa. Se oli yksi demokraattisimmista valtioista koko Euroopassa. Suomi ja Tsekkoslovakia oli ainoat valtiot Euroopassa, jotka eivät langenneet tai vajonneet fasismiin ennen toista maailmansotaa. Mutta toisen maailmansodan jälkeen ne joutui tuossa noin niin tuohon Saksan ja Neuvostoliiton väliin ensin ja sitten toisen maailmansodan jälkeen niin tuohon Neuvostoliiton vähän niin kuin siihen etupiiriinkin. Varsovan liittoon liitettiin aika lailla aika helposti siitä, kun kommunismi levisi. Ja kylmän sodan aikakaudella Tsekkoslovakia oli just siellä kommunismi ytimessä. 60-luvulta alkaen se oli oikeastaan sosialistinen Tsekkoslovakia ennemminkin. Uudistuksia kun yritettiin tehdä heti vuonna 68, niin siitähän seurasi sitten Prahan kevät, minkä takia Jaromir Jagrkin käyttää pelinimuoreo 68 nykyäänkin. Elikkä kun yritettiin vähän demokratisoida valtiota, niin eipä se onnistunut koi oikein mitenkään, vaan sieltä tuli Neuvostoliiton ja muiden Varsovan liiton maiden miehitys sinne. Mut kuitenkin jo siitä Prahan kevään jälkeen 70-luvun alusta ja näin ollen, niin toteutettiin kuitenkin se, että Tsekkoslovakia jaettiin kahteen osavaltioon, niin kuin Jenkeissä on 50 osavaltiota ja näin ollen esimerkiksi. Ja ne osavaltiot oli Tsekki ja Slovakia jo siitä lähtien. Mutta kuitenkin yksi yhtenäinen valtio oli 90-luvun taitteeseen asti, jolloin teknillisesti ottaen Tsekkoslovakia lakkasi olemasta. Sitten tuli vaan liittovaltio, Tsekin ja Slovakian liittovaltio, mutta se ei toiminut oikein kauhean kauaa, vaan siellä Slovakia halusi nationalismisista syistä irtaantua ja Tsekillekin, niin sitten alkoi se Slovakiasta tulee vähän taakka, se oli vähän jälkeen jäänyt. Enemmän kuin Tsekki vieläkin siihen päälle ja sitten siellä oli korkeata työttömyyttä, niin ei se ei oikein toiminut, vaan se liittovaltio hajosi ja Tsekki ja Slovakia on lopullisesti muodosti sitten omat valtiot sitten vuodesta 1993 alkaen. Mutta jääkiekko maajoukkueena Tsekkoslovakia oli Neuvostoliiton jälkeen Euroopan toiseksi paras maajoukkue kylmän sodan aikakaudella. Yhtä paljon mitaleita kuin Neuvostoliitolla, mutta yleensä Neuvostoliitto vei sitten ne kirkkaimmat mitalit. Vuosien 63-86 välissä, siis mitkään muut maat kuin Neuvostoliitto ja Tsekkoslovakia ei voittanut MM-kultaa. Eikä siinä välissä ollut kuin se, myöskään ollut olympialaisten suhteen, kuin vaan se yksi Jenkkien Lake Placidin olympiakulta 80. Et on se kyllä aikamaista dominointia, vaikka se Tsekkoslovakia oli kakkonen, niin Neuvostoliitto oli ykkönen ja ne oli sitten ne kaksi kakkosta siinä yhdessä, mitä niin kuin ei pystynyt vaan kukaan muu maa hoitelemaan siinä. Ja tuona aikana oli vielä mahdollista siis, että sekä Slovakit ja Tsekit pelas samassa maajoukkueessa, kuten Petr Stastny ja Zdeno Šiger yhdessä Jiří Holečekin ja Ivan Slinkan kanssa esimerkiksi. Kun maat hajos, niin Tsekin menestys on ollut kuitenkin paljon kullahohtoisempaa. Kyllä te tiedätte. 6-1 lukemia MM-kullat hajoamisen jälkeen Tsekille. Se ainoa Slovakia MM-kulta vuodelta 2002. Mut miettikää, kuinka ylivoimainen Tsekin joukkue olisi vielä 2000-luvulla ollut, kun Ziggy Palfi, Pavol Dimitra, Miroslav Šatan olisikin pelannut samassa joukkueessa Milan Hejdukin, Robert Langin ja Robert Reikkelin kanssa. Niinpä.
Ja tämä joukkue toteuttaa edellä mainitun skenaarion nykypäivän pelaajilla NHL 16 HUTin avulla. Joten joukkueen esittely, te tiedätte nämä pelaajat. Marian Gaborik, sairaan nopea. David Krejci, 85 aloitukset, Bostonin sentteri, raitti siellä vielä löytyy Movember. Voracekista myös Movember. 80 kuntoa vähän piinannut tätä ja mun mielipiteessä, mutta onhan se silti aika kova ja tää oli muistakaas Osku 37 lahjoituspelaaja. Mä vaihdoin sille Philadelphia jengin takas, näyttää vähän luonnollisemmalta. Mutta tää Hanzal ei kyllä ole luonnollinen, ei. 85 kokonaisuus normisti Arizonan pelaaja. Ei, tässä ei ole kyllä mitään luonnollista, mutta untradable, en mä nyt ala tuhlaamaan yltiöpäisesti tähän, että mä pikamyisin ton Hanzalin tästä. Jiří Hudler oli myös tuossa äskeisessä kurinalaisuustestissä. Se on täällä taas. Marian Hossa, slovakialainen, tuntee meritit kyllä kaikki viimeisten, no sanotaanko, reilun 15 vuoden ajalta ylikin. No, vähän sama pätee Jaagerin. Jaromir Jagr on ainoa aktiivipelaaja, joka pelasi nyt Tsekkoslovakian maajoukkueessa. Se on niin vanha. Ainoa aktiivipelaaja. Kyllä. Tomas Plekanec Montrealissa vuosia tehnyt jo siellä hommia. Andrei Palat, tää sen sijaan on nousemassa Tampas, vaikka nyt on kyllä tää kausi ollut ehkä vähän takapakkia sitä edellisestä. Niin silti loistava puolustava hyökkääjä. Tomas Tatar lisää slovakialaisia. Detroitissa noussut aika lailla jopa yli sen arvioidun potentiaalinsa sieltä. Tomas Hertl sen sijaan taas, no niin, enemmän tai vähemmän Sanhosessa sitten odottelee sitä potentiaaliaan saavutettavaksi. Mutta Radim Vrbata, niin hän on sitten jo, ikää löytyy 34 ja on vähän pitempäänkin ollut näissä kuvioissa jo. Kyllä te senkin tiedätte. Vuosien varalta mistäkin joukkueesta, Chicago, Arizona, Vancouver, oli siellä muitakin. Puolustuksessa toi oli kolmas pakkipari, Zdeno Chara. Tälle vuodelle vähän reitingit laskenut, kun on jo sitä ikää vielä silti, mutta tasoissa tämän koko pelimuodon pisimmän pelaajan kanssa, mikä on se Meyer on se myös se toinen 206 pitkään. Ja Marit Zizlitski päivitettiin jo hiljalleen, mutta kyllähän suomalaiset muistaa Zizlitskin aika helposti IFK:n paidasta, koska se oli dominoiva pelaaja koko SM-liigassa siihen aikaan, ei tahtonut vaan olla IFK:n miehiä, että sen ties, vaan se oli kyllä muutenkin. Andrei Sekera myöskin. Ihan laatupakki, Buffalo Carolina, nyt Edmonton siellä käytynä. Roman Polak. Jotkut tietää tämän tietyistä syistä, kaupattiin kuitenkin Torontosta pois tuossa hiljalleen. Sama ikäinen kuin Sekera tuossa noin ja kaikki muutkin aika lailla. Tämän joukkueen keski-ikä olisi voinut laskea, se olisi ehkä vähän tavallista korkeampi. Tsekin ja Slovakian maajoukkueet on tuossa, oli ainakin viime vuosina ja olympialaisten osalta varsinkin, niin ne oli niitä koko turnauksen vanhimpia maajoukkueita, mitä sinne osallistui. Keski-ikä lähes 30 siellä. Taisi jollakin olla se. Tosi Suomikin oli siellä aika kärjessä ainakin vielä Sotsissa, mutta no, se oli koska siellä ne. Ja Tsekikin koska Jaager. Ja ehkä se Elias ei ole tässä vielä, mutta kolmas pakkiparis Kindle. No mä en tiedä mitä tästä Kindlistä voisi sanoa muuta kuin, että tää on tiili. Kyllä te tiedätte miksi. Ja sitten Gudas on ihan dominoiva voima Philadelphias nykyään. Heitti sen 2+2 niin kuin ihan helposti siihen yhteen peliin ja toi rooli, niin on se kyllä kovaa ja pelin parhaiten paras kokonaisuus, normikortti kovanaama. 8-2 kokonaisuuden. Okei, ja sit maalissa vielä Halak tietysti. Aloitetaan slovakialaisella maalivahdella siis. Halakkikin käynyt joukkoita läpi Montreal, St. Louis, nytten Islanders, oli se siinä Washingtoniskin välissä. Pavelle sen sijaan on ollut Atlantan kautta Winnipegin organisaatiossa vähän niinku aina. Vieläkin Winnipegin ykkösmaalivahti, vaikka sieltä tulee kyllä Hutchinson ja ehkä vielä vähän enemmän määrin, niin sitten Helebaikki tulee sieltä pikkuhiljaa ottaa Pavelekkiä kiinni, ikä alkaa ole jo pikkasen, on sillä vuosia ollut jo. Joten katsotaan sitten tähän tää kokonaistieto joukkueen pelaajista. Täällä oli semmosia pelaajia, joilla kokonaisuus olisi periaatteessa riittänyt, mutta ne jäi tasoihin muiden kanssa. Huti ulkopuolinen kokonaisuus tai pelipaikka sanoi, että ei kiitos. Ne oli Mihail Frolik, Ladislav Smid ja Mihail Rozival, jotka jäi hilkulla ulos tästä tiimistä. Tässä huomataan värit, siis punainen tarkoittaa tsekkiläistä ja tuommoinen tumman sininen slovakialaista. Ja tuosta huomataan, että kun noi pelaajat ja nimet menee tuossa noin, niin vaikka nämä yhdistäisi, tämä on siis tuosta huomaa vasemmasta yläkulmasta 110 tonnin arvoinen joukko. Että tällä hetkellä ei mikään hirveän kallis kuitenkaan, on täällä vaan oikeastaan Voracekki, joka maksaa edes enemmän kuin 20 tonnia. Ja Gaborikkikin, joka maksaa enemmän kuin sanotaan 7-8 tonnia. Eli kyllä vähille jää siinä. Mutta huomataan, että slovakialaisia on kuitenkin paljon vähemmän. Ja se on aina vähän niin kuin ollutkin.
Mutta on se kummallista, miten loppujen lopuksi niin täsmällisesti nuo prosentit osuukin oikein, kun tästä joukkueesta on slovakialaisia 30%, tsekkiläisiä 70%. Niin mitä jos katsotaan koko Tsekkoslovakian asukaslukuja siihen aikaan, kun se oli olemassa vielä? Niin jotenkin kummallisesti, kun tuolla huomataan noita punaisia alleviivauksia, niin tsekkiläisten osuus koko Tsekkoslovakian kansalaisuusosuudesta niin on semmoiset 65%, kun Slovakialla se on vähän alle 30%. Suhde on sama. Aika käsittämätöntä, mutta näin se vaan toimii. Luonnollista. Ja se toimii tämän joukkueen osalla lähes täydellisesti yhteen sitten noitten lukemien kanssa. Jos yhdistettäisiin nämä joukkueet, maajoukkueet, Tsekki ja Slovakia, niin pärjäisikö se silti paremmin nähden muihin maihin? Kyllähän tämä joukkue vähän paranisi. Mutta NHL 16 HUTin tasolla se ei silti ohittaisi edes Suomea näillä näkymin. Ei, vaan Tsekkoslovakian maajoukkue, vaikka se olisi yhdistelmä maajoukkue ja kaikki muut maajoukkueet olisi normaalisti, niin se olisi silti vasta kuudenneksi paras maajoukkue. Se ei sinänsä saa parannusta siinä Tsekin suhteen, kun Tsekki on niin kuin normisti kuudenneksi paras maajoukkue ja Slovakia taisi olla kahdeksanneksi paras maajoukkue. Niin näin se vaan toimii. Se ero oli kyllä paljon pahempi vielä muutamia vuosia sitten, kun Slovakiallakin oli paljon paljon enemmän niitä NHL-pelaajia nykyään, kun se määrähän on ihan romahtanut tässä viime aikoina. Vielä 06-2004 niitä oli niinku 40 NHL-pelaajia, nykyään niitä on, mitä niitä on, 10 hikiseen. Niin siinäkin tilanneet on kyllä muuttunut. Onhan Tsekillekin tullut nyt vähän vähemmän NHL-pelaajia kuin aikoina. Niillä oli vuonna 2001, niillä oli 76 NHL-pelaajia vuonna 2001. Sekin on tullut siitä alas oikeastaan Euroopan valtioista, vaan semmonen maa, joka on pystynyt kunnolla nostaa sitä lukemaansa, on Ruotsi, mikä on yllättävää. Mutta muut maat on vähän silleen siitä työsukukaudesta ja näin ollen jäänyt vähän pikkuhiljaa tullut matalammaksi luku. Onhan sitten tietysti näitä pikkumaita, jotka on saanut enemmän, sitten tietysti niin kuin Tanska, mutta jos otetaan isoista maista, niin Ruotsi on siellä kärjessä, mutta tämä Tsekkoslovakian maajoukkue, niin nyt me ollaan siis hakemassa jälleen kerran sitä ammoisten aikojen kansallisuuskemiaa, mitä HUTissa nyt ei tietenkään ole, ja tuo joukkueen kemia on 8-3, mutta sille ei nyt ole mitään väliä. Palkka 77,7 milliä, taas ihan painettomassa tilanteessa tuon kausirekordin kannalta. Tsekkoslovakian vastaan saa UFA 088, joku venäläinen, Olympufa, eli täältä tulee nyt Tsekki ja Venäjä vastaan. Miten ironista, sillä on Vladimir Tarasenko. Pitäisikö mä lähteä ryntää tähän peliin niin kuin ihan täysillä? Tää on aika hyvä näiden teambuildien suhteen, että edellisessä oli Malkin 7-1 Rus vastassa. Ja nyt tulee taas jotain venäläisiä. No on se vähän vaihtelu, kun en mä nyt tiedä. Bounteis, Vaagiris yleensä vaetaan suomalaisia, eiks näin? Mä kyllä voitan tämän Malkinin aloituksessa. Hyvä. Okei, sitten tää tulee Zdenochara. PM ekalla minuutilla. Se kyllä lähtee. Siis kyllä kannattaisi lähteä. Siis PM ekalla minuutilla. Lähde! Sieltä tulee Pavel Burberi. Tää oli siis Pavel Barberi, Jerry. Jätin snaippipaikan ihan avoimeksi ja vetää ilman rääkiä. Kenellä se oli? Semin paha poika, kun iskee. Tää on aika hyvä, tsekkiläiset tekee paskamaali ja tulee venäläisellä taidolla. Maali. Paitsi tolppa. Se kerro, mitä sä teet? Sitä oli kyllä brutaalia. Sitten tulee joku Tarasenko sieltä. No kai nyt syöttää sinne puolenvaihto, kun mä vaan seison siinä välissä, kun joku ihme tikku, enkä tee mitään. Joku ovie. Paljon sun tiimin budjetti oli, mulla oli 110 tonnia. Näin se nopeasti kääntyy. Tää on fiksu äijä, se jää. Se jäi. Koska se tiesi, että se oli vaan yksi PM. Etukulma. Puckchopit toimii. Vasta hyökkäykseen. PM. Menis nyt PM. Yksi vasta mennyt tänään. Mulla on ollut hirveesti PM-paikkoja tässä pelissä. Mitä? Minä saan! Kyllä, tästä se jäähyputki lähtee taas. Kuinkas monta kymmentä minuuttia tällä kertaa? Se on kato pistänyt Ovechkinin viivalle, koska tää ei kunnioita jatkuvuuden periaatetta. Datsukille boksia. Oliko botti jäähy?
jos oli botti jäähy, niin... Toi on kyllä botti jäähy. Nonni, kurinalaisuudet taas saunan taakse. Tutsaara, tutsaara, kato, näin helppoa, mut sit se menettää kieko. Oi, Saara kalastaa. Kattokaas. Sille kato hyökkäysalaika, mut mulla oli taas enemmän vetoja. Silloin laukaisuprosentti 50. Tää on semmonen, mikä vetää vaan varmoista paikoista. Eli etukulmat tai sitten one-timerit. Ja ehkä läpiajot huvikseen vielä päälle. Ei, totta, Voracek, mitäs teet? Mut se kalastelee, tai siis koukkii kyllä vielä lisää. Minä kalastelen tässä. Jagrin nopeus, kattokaa. Mitä? Jaager heti boksiin. Mä sain sen katon luistelemalla kiinni. Mut ei, silti Jaager boksiin. No. Siis ei tää jätkänyt mikään Malkin CT1 Russian rassia ole kyllä todellakaan, mutta silti mä oon kusessa täällä. Siis... Nämä pomput. Ja taas jäähy! Mä en tiedä. Mikä siinä on? Mun mielestä mun menee pelit nyt pikkuhiljaa paremmin, kun mä oon saanut olla aggressiivinen, mutta kun se ei ole kivaa olla boksis koko ajan. Taas. Taas, Bobby. Mä tuun jollain polakil täältä. Sieltä. Ohi, nyt kyllä. Oi, Jaager. Kimpoo, ei mees lämäri syöttömaalit. PM, PM, ihu, lämäri syöttömaalin rebound menee vihdoinkin. Täällä on snipe ja one timer, mulla on 2 PM. Kuka toi on? Kuka toi se pakki on? Se on ihan pitkä. Sanoisin, että se on pitkä. Kattokaa nyt. Mulla on tuplasti enemmän laukauksia. Ja ratkaisu erään tasatilanteessa Tsekkoslovakia Neuvostoliitto. Onko tää se klassikko? Voracek, mitäs sun lenkillä käyminen? Ei oikein. Mä oon ihan hiljaa tää, se meinaa sitä, että kohta tulee maali. Etukulmaan koitti. Etu... Noin, lirut vetää taakse. Liikkuvat taakse. Maali, kyllä. Aivan. Johtoon. Puustattu Hansaal. No en mä kyllä tiedä, onko tossa niinku boosteilla mitään merkitystä tossa tilanteessa, kun se on eteenpäin liukuva äijä. Jaagerille BM. Herttel, mitä sä teet? Merera, mitä sä teet, Herttel? 6.5 jäljellä tässä. Ei tässä nyt pitäisi olla oikein mitään. Niinku pitäis ja pitäis. Highlightiko mistä? Mistä ihmeestä? Mitä? Ei varmana oo ollut paikkoja. Nää nyt vaan on tommosia ihme kaukovetoja. En mä tiedä mihin se ees tähtäis noita. Toi oli niinku liiankin helppo. Se meni se Hansaal hienosti sinne maalin kulmalle. Just niinku mä halusin sen menevän sinne. Hansaalilla on 2 maalia kolmannessa. Eikä tohon nyt mitään boosteja tarvittu tommottiin. Junttilämäri. Ja viimeiset sekunnit. Ei se saa edes PM:ää tähän loppuun. 4-2 voitto. Ei tuu nyt semmosia pelejä mieleen, mitkä olisi ollut Tsekkoslovakialle 4-2. Ei tuu mieleen. On niitä varmasti paljon. Mutta tämä teambuildi onnistui jokseenkin. Voisi näin sanoa. Joukkue olikin kyllä aika hyvä. 110 tonnin tiimi. Hyökkäysalajan se vei niinku aina mua vastaan viedään. Pitääkin viiä. YV:tä oli. Ei tullut niistä mistään. Laukaukset 28, Hansaal, Gregi, Voracek, kaikki oli tsekkiläisiä siellä tähdistössä. Todennäköisyydet sille olivatkin ihan jokseenkin kohtalaiset siellä. Tää oli tämmönen teambuildi. Jatkoa on sitten myös jälleen luvassa. Yhdistelmämaajoukkoita tai sitten normimaajoukkoita tulee vaan korkeintaan joka toisessa teambuildissa. Elikkä jatketaan sitten myöhemmin tästä näin eteenpäin jollain ihan uudella aiheella sitten seuraavassa teambuildissa, mutta... Tämä oli Tsekkoslovakian maajoukkue, ja se onnistui viemään Venäjän. Ja se siitä. Hei hei hei!